Niin. Sitä ei usko, että siitä on 6 vuotta aikaa, kun me Karkkipäivän kanssa julkaistiin meidän ensimmäinen levy. Me ollaan soittu yhdessä jo 15 vuotta. Niin, siis meidän toinen levy on valmis. Se on tullut just masteroinnista. Ja nyt me pyydettäisiinkin teiltä 1500 € siihen levyn painoon ja niihin kansiin. Elikkä ei paha. Tämän verran tarvittaisiin rahaa, saataisiin levy ulos. Ja tosissaan niin ostamalla sen tähän hintaan, tää sisältää postituskulut tää 16 €, niin ostamalla tähän hintaan niin sit saadaan niin kun levyhommat toimimaan. Ja sitten se levy kun ostaa, niin siitähän saa tosi hyvä fiiliksen, se on tosi hyvä levy. Ja sit samalla tukee suomalaista musiikkia sillä ostamalla. Ja kannattaa tsekata meidän toi musavideo. Me tehtiin se siitä levystä, niin biisistä, niin tehtiin musavideo, meidän ensimmäinen musavideo, niin sitten näette vähän sitten, että mistä puhutaan, että minkälaista tämä musiikki on. Joo, kiitos.